Tänään aiheena Venäjän vaalit. Ja tosiaan, miten Venäjällä väärännetään vaaleja. Ja tosiaan tämä perustuu mun kolumniin, jonka tosiaan tuli viime viikon lehdessä Kansanuutisissa. Mutta tässä oli tosiaan tällainen ongelma, että tämä mun kolumnin deadline oli 12 maanantaina, mutta sitten vielä yllättäen maanantain iltapäivällä tapahtui erikoisia asioita. Esimerkiksi vaalitulos muuttui vielä silloin maanantai-päivän aikana. Äänestysprosentti yllättäen nousi, joten tähän juttuihin pääsi esimerkiksi väärä äänestysprosentti ja sitten oli sellaisia niin skenaarioita, joita ei sitten toteutunut ehkä justiinsa sen takia, että yllättäen tämä jostain sitten löytyy lisää näitä ääniä, vaikka äänenlaskuista oli tosiaan kulunut tässä vaiheessa jo yli 12 tuntia, kun tämä juttu meni painoon, mutta se on nyt Venäjän vaalien tällainen erikoispiirre, että asiat voikin sitten yllättäen muuttua, kun jostain tietokoneelta sitten löytyykin se todellinen vaalitulos. Mutta ehkä tähän juttuun piti kyllä myös sitten selittää tällaisia ihan perusjuttuja niin kuin Venäjän vaalijärjestelmästä. Mutta ehkä mä nyt tässä niin kuin taustaksi voi sanoa, että itse en ole Venäjän vaaleista mitenkään super kiinnostunut, koska tosiaan ne on vähän niin kuin tällaiset lumevaalit. Melkein niin kuin samanlaiset kuin jossain entisen Neuvostoliiton maissa. Tämä systeemi vähän muistuttaa Itä-Saksaa, jossa oli myös neljä, Itä-Saksassa oli kolme virallista oppositiopuoluetta, josta muistaakseni yksi oli entisille natseille, yksi oli kristillisdemokraattinen ja yksi oli ikään kuin liberaali. Niin ja sitten siellä oli itse asiassa vielä agraari, että siellä oli yksi agraarien puolue. Mutta siellä oli nämä kaikki samalla listalla, että siellä oli etukäteen päätetty niin kuin kaikki paikat Venäjällä, sitten voi vähän vaihdella. Mutta kuitenkin niin kuin sitten voi olla, että erityisesti näissä vaaleissa se oli aika paljon sitten säädelty, että niin kuin vähän niin kuin äänestysprosenttikin sille hienosaidettiin jossain toisessa vaaleissa sitten niin kuin ehkä äänestys voi olla rehellisempää, mutta tietysti se sitten pääfiltteri, mikä Venäjälle on, niin se ei ole suinkaan niin kuin itse äänestys, vaan se on se, että kuka pääsee ylipäätänsä ehdolle. Esimerkiksi kukaan niin kuin oppositiojohtaja Aleksei Navalnin tukija ei missään tapauksessa heitä päästetä ehdolle, eikä sitten muutenkaan tällaista niin sanottua systeemin vastaista oppositiota. Sen sijaan tosiaan Venäjällä on sitten tällainen niin sanottu systeemioppositio, joka sitten toimii siellä Duumassa, eli Venäjän parlamentissa, Venäjän eduskunnassa. Ja tämä systeemioppositio sitten erityisesti niin kuin ulkopolitiikan asioissa aina tukea vallanpitäjä Kremliä sisäpolitiikassa. Sitten joskus voi vähän harata vastaan erityisesti kommunistipuolueen, josta tullaan tässä puhumaan tarkemmin vielä. Ja tosiaan, mutta se oli jo niin kuin maanantaina tuli selväksi, että tämä yhtenäinen Venäjän puolue sai siis 2/3 Duuman paikoista, joka riittää Venäjällä jälleen perustuslain muuttamiseen pelkästään, että hallitseva puoluevoimi. Tietysti niin kuin sitäkin voi kysyä, että onko tässä kyse edes puolueesta, se on enemmänkin sitten tällainen niin kuin valtakoneisto, johon ihmiset, jotka niin kuin haluaa sitten nousta johonkin virkaan julkisessa asemassa, ne sitten pelaa itsensä sisään tähän puolueeseen, tai ihmiset, jotka haluaa vaikka bisneksillä jotain etua, niin kannattaa olla tämä yhtenäinen Venäjän puolueen jäsen. Tosin siellä kyllä nämä muutkin puolueet sitten, systeemin sisäiset puolueet, niin niidenkin osallistuminen niin voi sitten tuottaa jotain bonuksia. Mutta myös tämä systeemin niin sanottu sisäinen oppositio ja sitten systeemin ulkopuolella oleva oppositio, no niiden ero ei ole välttämättä aina niin selkeä, ja sitten ne myös tavallaan on tietyllä tavalla riippuvaisia toisistaan tai kytköksissä toisiinsa, jota mä myöskin tässä mun jutussa käsittelen. Mutta näin yleisesti tosiaan mä en ole yleensä niin kauhean ollut kiinnostunut Venäjän vaaleista. Ja mä katsoin just, että mitä mä oon esimerkiksi vuoden 2016 Duuman
vaaleihin aikana kirjoittanut. Niin en ole kirjoittanut yhtään mitään. Se ei ole niin kuin, ollut kiinnostunut mua pätkääkään, ja myöskään Venäjällä kauheasti ketään kiinnostunut. Äänestysprosentti oli 2016 vaaleissa kaikki aika alhaisin. Ja tosiaan no, mulla ei siinä vaiheessa just ollutkaan edes niin kuin deadlinea niin kuin kuukausiin. Mulla oli pidempi tauko. Sitten ei ollut mulla kirjoitusvuoroa lehteen, niin sitten mä loppujen lopuksi ja sitten kirjoittanut vaaleista mitä ja vaaleja ennenkin. Mä oon kirjoittanut jostain ihan muusta ja nyt jos Venäjään liittyvistä aiheista, että niin vähän mua on niin kuin silloin 5 vuotta sitten nämä vaalit kiinnostunut. Nyt kiinnosti enemmän siksi, että monet on sitten ilmeisesti just sen takia, että niin kuin koko Navalnyin porukka on vangittu tai joutunut pakenemaan ulkomaille tai pilleksi jossain. Kaikki Navalnyin järjestöt on kielletty, niin entistä useampi sitten on niin kuin halunnut yllättäen osallistuu vaaleihin, että ikään kuin sitten niin kun katuprotesti on nujerrettu, niin sitten ihmisiä enemmän sitten on kiinnostunut nämä vaalit. Ja oli muutamia niin kuin itsenäisiä ehdokkaita ja suurin osa sitten oli tässä, niin kuin, monet oli näissä niin kuin systeemipuolueissa ehdokkaina, erityisesti niin kuin kommunistipuolueella oli riippumattomia ehdokkaita, kuten tämmöinen Mihail Lobanov läntisessä Moskovassa, tällainen entinen opiskelija-aktivisti, nykyään MGUn dosentti taitaa olla ja matematiikan tai tämän niin kuin mekaniikan matematiikan laitoksella, eli se periaatteessa ihan ansioitunut tiedetyyppi, mutta myös tällainen niin kuin yliopistoaktivisti ja moni aktivistien tuttu. Ei ole ollut aikaisemmin tunnettu kauheasti maalla kuin aktivistipyöreissä, mutta nyt oli sitten kommunistipuolueen riippumattomana ehdokkaana. Ja tämä kommunistipuolue sinänsä se niin kuin päälinja on, että se on just tällainen niin kuin syntyi alun perin systeemin sisäiseksi vaihtoehdoksi vuoden 1993. Moskovassa oli siis aseellisia yhteenottoja Jeltsinin ja sen aikaisen parlamentin välillä. Ja sitten sen niin kuin, sitten jälkimainingeissa tämä kommunistipuolue syntyi tällaiseksi niin kuin maltillisemmaksi vaihtoehdoksi niille, jotka haluaa Neuvostoliiton takaisin. Ne on ollut monin tavoin kytköksissä systeemiin ja kaikenlaisiin bisnesintresseihin, mutta sitten välillä on myös esimerkiksi eläkeuudistusta vastaan äänestänyt siellä duumassa. Eli ei voi sanoa, että se on niin kuin täysin niin kuin systeemin käsikassaro, että lähinnä niin kuin vaan tällaisissa merkittävimmissä kysymyksissä. Ja sitten puolue perinteisesti se niin kuin flirttailee stalinismin kanssa, on ehdottanut eri puolille vaikka Stalinin patsaita ja tällaista rehabilitaatiota, koska se vetoo tiettyyn kansanosaan, on niin kuin aika tällä arvokonservatiivinen. Se oikeastaan niin kuin puolue melkein sijoittuu sen niin kuin perinteinen linja sellaiseen, että hän poliittisen nelikentin päätyy, eli vasemmistolaiseen konservatiivisiin, jossa ei oikeastaan länsimaassa yleensä koskaan edes ole olemassa mitään puolueita. Mutta sitten se on tällaista niin kuin neuvostonostalgiaa, paluuta menneeseen, kuviteltua menneeseen Neuvostoliittoon, jossa kaikki oli hyvin, olemme voimakkaita ja mahtavia. Mutta siellä on sitten myös sitten pyörii tällaisia uudempia, riippumattomampia tyyppejä, niin kuin tämä Lobanov, jotka muistuttaa enemmän niin länsimaista vasemmistoa ja ei ehkä ole niin, niin tiukan arvokonservatiivisia, mutta en usko todellakaan, että kommunistipuolueessa olisi yhtään mitään mahdollisuuksia näillä tyypeillä, koska se on ollut koko perustamisesta asti, on ollut yksi valtiosjohtaja, Gennadi Zyuganov, joka kertoi heidän presidentinvaaliehdokkaansa myös, ja kaikki toisin ajatteli, että on kommunistipuolueen historiassa, jotka on halunnut syrjittää Zyuganovin tai muuttaa linjaa, niin potkittu sieltä pois, eli se on niin kuin hyvin autoritaarinen tällainen koneisto, eikä oikeastaan, en usko, että niinkään kuin Zyuganov on hengissä, niin on kommunistipuolue, että mitään mahdollisuutta uuden aikaista, että siitä tulisi vaikka demaripuolue tai mitenkään länsimaalainen vasemmista puolue. Mutta joo, vielä ehkä tästä vaalitavasta pitää vähän käydä, että tämä vaalitapa on sekoitus listavaalia ja sitten tällaista enemmistövaalitapaa. Listavaalia on Suomesta tuttu tietystikin. Toisin kuin Suomessa, niin kaikissa muissa maissa, jossa listavaali, niin ei äänestetä yhtä ehdokasta vaan listaa, ja listalla on sitten puolue itse päättänyt, missä järjestyksessä siellä on ehdokkaat. Näinhän se on esimerkiksi Ruotsissa ja kaikissa muissa Pohjoismaissa, ja näin myös Venäjällä, mutta sitten toinen puolisko paikoista. Tää luntata kuinka paljon, 225 paikkaa, niin sitten on tällaisella
niin kuin sanoin, tuolla enemmistövaali tavallaan oli first past post, tämä suomenkielinen käännös on vähän hämäävä, koska siihen ei tarvita edes enemmistöä, siihen riittää, että niin kuin saa eniten ääniä, eli esimerkiksi jos 20% enemmän ääniä kuin kenellä tahansa muualla, niin sitten tulee ehdokas valitusta näistä enemmistövaalipiireistä, jossa sitten on tosiaan kaikista valittava yksi ehdokas. Ja usein tällaisissa enemmistövaalimaissa, niin hän on niin kuin kaksi puoluejärjestelmiä käytännössä, niin kuin britit ja sitten myös Britannia. Ei välttämättä aina, Ranska ei ole, mutta Ranska ei ole sen takia, että siellä on sitten kaksi kierrosta, mikä sitten mahdollistaa pienempienkin puolueiden pääsemisen läpi tällä vaalitavalla. Ja, mutta sitten Venäjällä oikeasti tämä niin kuin historiallisesti tämä enemmistövaalipiirto on ollut just se, millä oppositio on päässyt niin kuin duumaan, koska oppositiolla ei kuitenkaan useinkaan ollut niin suurta kannatusta, että se niin kuin valtakunnallisesti saisi kerättyä mitenkään merkittävästi ääniä. Siellä on näillä listavaaleissa 5% äänikynnys, mutta sitten usein tällaiset niin kuin liberaalit, demokraatti, oppositiotyypit on sitten suositumpia Pietarissa ja Moskovassa, ja sitä kautta sitten silloin, kun oli aikaisemmin tuonne enemmistövaalitapa, niin se usein pääsi duumaan. Ja tälläkin kertaa se oli itse asiassa aika lähellä. Et siitä miksi ei käynyt tällä kertaa näin, niin siitä mä puhun myös vähän myöhemmin. Ja tosiaan, mutta se oli useampana vuonna. 2000-luvun alkupuolella poistettiin nämä enemmistövaalipiirit, minkä jälkeen sitten duumaan vakiintui nämä 4 puoluetta, jotka siellä niin kuin näissäkin vaaleissa oli ainoat, jotka ylitti 5% äänikynnys, eli yhtenäinen Venäjä, hallitseva puolue, kommunistipuolue, josta oli enemmän puhetta. Sitten on vielä oikeudenmukainen Venäjä, joka oli alun perin tällainen yritys tehdä enemmän systeemin myönteinen sosiaalidemokraattinen puolue, että voisi viedä kommunisteilta ääniä, mutta siellä on kyllä joitain sitten ihan itsenäisiä toimijoita, esimerkiksi Oleg Shain, tuollainen ammattiyhdistystoimija Astrakanista, mutta myös käytännössä niin kuin vaihtoehtona hallitseva puolue, ja sitten on Zhirinovskin LDPR, liberaali demokraattinen puolue, joka ei ole liberaali eikä demokraattinen, vaan tällainen niin kuin trumpilainen puolue ennen Trumpia. Me lähinnä tänne Zhirinovskin yhden hengen show, ja sitten siellä samanlaisia sirkusahmoja pyörii. Mutta joo, ja sitten vaalitulokseen, eli tosiaan vajaa puolet äänistä sai yhtenäinen Venäjä, mutta sitten tosiaan näistä enemmistövaalipiirien ansiosta 2/3 paikoista. Mutta vaalien varsinainen niin kuin voittaja tuloksen perusteella oli kommunistipuolue, jonka äänimäärä kasvoi, olisiko ollut 8 tai 9% yksikköä. Se oli 20% äänistä, millä tosiaan no, Suomessa voisi olla jo suurinkin puolue. Mutta tosiaan sitten ei näissä enemmistövaalipiirissä ei mennyt niin hyvin, joten ei sano yhtä hyvin vastaavasti paikkoja. Mutta minkä takia kommunistipuolue ylipäätänsä saa paljon lisäävää ääniä, se johtuu siitä, että Aleksei Navalnilla on ollut jo muutama vuoden ajan tällainen viisas äänestäminen kampanja, jossa yritetään keskittää ääniä kaikille muille puolueille, paitsi yhtenäinen Venäjän puolueelle, ja se sitten hyödyttää ennen kaikkea kommunisteja, koska monissa enemmistövaalipiireissä kommunistiehdokas on se, jolla on niin suurimmat todennäköisyydet voittaa yhtenäisen Venäjän ehdokas. Eli periaatteessa Navalnin kampanja niin kuin kaikissa vaalipiireissä arvioi, että kuka ehdokas on vahvin vastaehdokas hallitsevaa puoluetta vastaan, jossa vaalipiirissä ei edes virallisesti ollut hallitsevan puolueen ehdokasta, mutta kaikissa oli joku ehdokas, joka oli käytännössä niin kuin sitten systeemin ykkösehdokas. Ja sitten myös niin kuin listavaaleissa Navalnin kampanja sanoi, että pitää äänestää mitä tahansa duuman olemassa olevaa puoluetta. Ja niin sellainen tosiaan sitten vielä vaalituloksesta, että duumaan pääsi itse asiassa nyt uusi puolue, tällainen Uudet ihmiset -puolue. Jolla on tällainen niin kuin maltillinen oikeistoliberaali ohjelma, ja se niin kuin pointti on ikään kuin, että virallinen systeemi on päättänyt, että sitten tarvitaan vielä uusi tällainen systeemi. Puolue, joka on sitten niin kuin liberaali puolue, joka sitten vetoaa kaupunkien keskiluokkaa ja yrittäjiä tällaiseen porukkaan.
porukkaa, ja se on niinku, ja sitten myös niinku kilpailemaan tosiaan Navalnia ja kaiken tällaisen järjestelmän ulkoisen opposition kanssa, erityisesti Jabloko-puolueen kanssa, joka on tämmöinen niinku perinteinen liberaalipuolue, joka ei ole kuitenkaan ollut kauhean, tai niinku käytännössä melkein sosiaaliliberaalipuolue, eikä ei kauhean kaukana välttämättä edes jostain oikeasta vihreistä näkemyksiltään, ja tosiaan tämä Uudet ihmiset -puolue ylitti äänikynnyksen, mutta saa nähdä, että tuleeko se missään niin kun asettumaan Kremliä vastaan missään kysymyksissä, koska se on nimenomaan tarkoitettu tällaiseksi niin kun systeemin myönteiseksi liberaalipuolueeksi, jonkalaista ei ollut aikaisemmin Venäjällä olemassa. Mutta tosiaan uskon, että KPRF:n voitto just vaikutti tämän hallitsevan puolueen suosion laskuun, ja tämä viisas äänestäminen kampanjahan on sitten Venäjällä tietysti julistettu terrorismiksi, ja jopa niin, että niin kuin Apple ja Google suostuivat venäläisestä sovelluspaikastaan niin kuin poistamaan tämän kampanjan sovelluksen, joka niin kuin sit paikkatietojen perusteella katsoo, että ketä missäkin äänestyspiireissä kenenkin kannattaisi äänestää, mikä on tavallaan niin kuin suorastaan käsittämätöntä, että niin kuin Google ja Apple lähtee tällaisen niin kuin autoritäärisen systeemin juttuun mukaan. Että se on ehkä ymmärrettävä Kiinassa, joka on niin, kuin niin valtava kasvava markkina, mutta onko Venäjä nyt, että Venäjällä, okei, Venäjällä on 140 miljoonaa ihmistä ja aika moni ostaa älypuhelimia, mutta silti niin kuin maailman mittakaavassa se ei ole niin iso paikka, että kannattaako sitten näiden isojen firmojen tulla mainittaa, mutta ehkä sitten ei ole niin paljon näiden isojen firmojen maineista jäljellä, etteikö sitten tällaiseen sikailuun kannattaisi lähteä. Mutta joo, silloin vielä kun maanantai-aamuna kirjoittelin, niin tosiaan itse asiassa vielä niin kuin yöllä Moskovassa oli 15 näitä enemmistövaalipiirejä ja 12 oli Navalnyin suosittelemat ehdokkaat johdolla. Mutta sitten yllätys. Maanantaina päivällä sitten kaikki nämä niin kuin joka ikinen Moskovan maalipiiri meni systeemi niin kuin ehdokkaille, ja myöskin sitten Jabloko-puolue ei saanut yhtä ehdokasta läpi, ja myös tämä Lobnikov, jonka puolesta niin kuin moni tällainen aktivistityyppikampanja on siellä läntisessä Moskovassa, niin myöskin tipahti. Ja siinä sitten niin kuin moni uskoi, että nimenomaan tietokoneäänestäminen oli tämä, että millä tämä vaalivilppi toteutettiin, että siellä oli tosiaan niin kuin 10 000 äänen johdossa silloin, kun oli vaalipaikkoja äänettely, mutta sitten jostain siis tietokoneäänien laskeminen sitten kesti myöhästi yli 12 tuntia, ja sitten kun tietokoneääni tuli, niin sitten olikin siellä sitten yhtenäisen Venäjän ehdokkaalla 20 000 ääntä enemmän niissä tietokoneäänissä. Mutta tämäkin on niinku asia, mitä on mahdotonta mitenkään varmistaa, ja tietystikin niinku varmastikin on niin, että tietokoneäänestys antaa tietyn biaksen systeemin, ehdokkaille systeemin puolesta, koska systeemikriittiset ihmiset, ne ei luota tähän tietokoneäänestämiseen, ja sen takia sitten mieluummin äänestää sitten äänestyspaikoille, jossa sitten niissäkin tietysti on kaikenlaista suhmurointia, ja siellä usein niin kuin yötä myöten esimerkiksi yritettiin kyseenalaistaa, jos oli monilla äänestyspaikoilla, jos näytti siltä, että joku oli jotain epämääräisyyksiä vaikka vaaliluetteloissa tai jostain ilmaantui yhtäkkiä läjää ääniä, jotka oli uurnassa, ja niin kuin uurna oli ehditty avata. Ja tällaisia niin kuin perinteisempiä suhmuroita siellä on useilla äänestyspaikoilla, ja sitten mitä mä oon niin mun aikaisemmissa kirjastuksissa käsitellyt, niin Venäjällä vaalivilppi ei ole useinkaan silleen niin kuin ylhäältä alaspäin organisoituu, vaan päinvastoin alhaalta ylöspäin organisoituu, koska venäläisessä ajattelussa on niin kuin normaalia, että niin kuin hallitus ei pelkästään niin kuin tue ihmisiä, vaan hallitus saattaa myös rankaista epälojaaleja. Että esimerkiksi jos jossain koulussa on äänestyspaikka ja sitten siellä äänestyspaikassa äänestetään paljon oppositioita, niin sitten voi olla, että sen koulun rahoitusta leikataan, koska sitten se koulu ei ole ollut niin kuin tarpeeksi lojaali ruokkivalle kädelle. Ja se on niin kuin Venäjällä jotenkin niin kuin monet ajattelee, että se on niin kuin normaalia, että niin kuin valtiolle pitää antaa myös vastapalveluksia siitä, että valtio niin kuin budjetoi rahaa johonkin. Ja se vastapalvelu on sitten se, että äänestetään niitä vallanpitäjiä. Eli tavallaan se on niin kuin loginen ajattelu, mutta tavallaan se johtaa myös niin kuin väärinkäytöksiä vaalivilppiin. Että sellainen niin kuin
oikeastaan suomalainen ajatelu, että me ei ole mitään velkaa valtiolle, että valtio velkaa pelkästään meille, niin se ikään kuin sitten luo oikeastaan vähemmän korruptoituneen systeemi, vaikka siinä on tietty niin kuin epälogisuus siinä, että se niin kuin solidaarisuuden kaksipuolisuus täällä ikään kuin puuttuu. Mutta mutta siltikin niin kuin yksi pääongelmista oli se, että ensinnäkin tosiaan ihmiset ei siltikään niin kuin myöskään tästä Navalnyin kampanjasta tai kaikesta huolimatta niin kauhean innokkaasti lähtenyt. Että okei, en tiedä, että kuinka paljon oli niin kuin feikkiään ja ylipäätänsä mukana, mutta virallinen käännös 51%, jos niistä osa esimerkiksi tämä maanantaina yllättäen jostain tullut 3-4% oli feikkiään ja ainakin niin selkeästi niin kuin alle puolet ihmiset on äänestänyt ja edes tällaisissa isoissa kaupungeissa ei usein niin kuin riitä niin kuin opposition omia tarkkailijoita kaikille äänestyspaikoille. Et se on kuitenkin ehkä se, niin kuin okay, vaalivilppi on iso ongelma, mutta sitten sen yleinen passiivisuus on tietysti myös ongelma. Ja se mikä on, niin kuin, sitten on usein niin kuin Venäjän sitten äänestystulos datasta, niin kuin tällaiset niin kuin data niin kuin tutkijat sitten yrittää niin kuin arvioida pelkästään datan perusteella, jos siellä on niin kuin anomalioita, että kuinka paljon niin kuin suuri se vaalivilppi on. Että yksi esimerkiksi kriteeri on se, että periaatteessa äänestysaktiivisuuden ja niin kuin äänien jakauman ei pitäisi korreloida keskenään. Että niin kuin jossain hallitsijapuolessa jossain se on suositumpi ja jossain vähemmän suosittu, mutta sen ei pitäisi riippua äänestysaktiivisuudesta. Okei, tämä on ehkä väärä hypoteesi, mutta silti se korrelaatio pitäisi olla kauhean vahva. Mutta sitten Venäjällä usein on niin, että sitten on niinku älyttömän vahva korrelaatio, että kun laittaa niinku toisaalta niinku koordinaatista äänestysaktiivisuuden ja toisaalta hallitsevan puolueen äänet, niin ne menee niinku suoraan viivalle. Mikä tarkoittaa sitä, että jossain sitä äänestyspaikoissa on vaan piirretty lisääniä hallitsevalle puolueelle. Ja näitä sitten oli vaalien jälkeen Twitterissä näitä analyysejä ja jotkut arvioi niin kuin datan perusteella, että vaalivilppin. Että tällaisen niin kuin hallitsevalle puolueelle randomisti annettujen äänien määrä voisi olla jopa 30%, mikä on tietysti niin kuin paljon, että sillä tavalla esimerkiksi tällainen niin kuin 20% suosio voikin yhtäkkiä muuttua 50% suosio ja sitten vaalitavan ansiosta sitten 50% suosio sitten muuttuukin 2/3 suosio, jossa voi sitten halutessaan muuttaa perustuslakia vaikka mitä haluaa. Että aikaisemmin tosiaan sitten tästä datasta on usein niin kuin arvioitu, että vaalivilppi voisi olla 10-15% esimerkiksi silloin, kun Putin valittiin uudestaan, niin se sai muistaakseni jopa 70% äänestä, että vaikka niistä olisi 15% feikkiääniä, niin siltikin niin kuin Putinin suosio olisi presidentinvaaleissa ollut about 50%. Mutta se, että nyt niin kuin sitten ehkä mahdollisesti 20% äänestä puolueessaakin sitten 2/3 paikoista, niin se on sitten tietysti massiivinen kusetus ja oikeastaan niin kuin merkitsee, että Venäjän vaaleille ei oikeastaan yhtään mitään merkitystä. Toisaalta, niin kuin voiko tämmöisen pelkästään niin kuin data-analyysin perusteella tehdä tällaista analyysiä, niin se on vähän siinä ja siinä. Siinä ja myöskin tämä niin kuin sähköinen äänestäminen, niin oikein kaikki uskoo, että sillä tavalla vietiin Moskovassa kaikkien niin kuin riippumattomien ehdokkaiden paikat, mutta se on vähän mut niin, että onko se niinku varmasti näin, on se silleen selvää, että myöskin esimerkiksi ihmiset, jotka on vaikka jossain justiin valtion firmoissa tai valtion työpaikoissa töissä, ne voi vaan niinku, että ne ei niinku näe muuta mahdollisuutta välttämättä kuin hallitsevan puolueen tukeminen, ja myös se, että niinku suurin osa riippumattomasta ehdokkaista ei ole edes päässyt vaaleihin, että jos kaikki näiden niinku aidosti riippumattomien ehdokkaiden tukijat ja himaa ja todellinen äänestysprosentti ei välttämättä ole edes 40%, niin sitten voi olla, että ne loput tyypit, jotka käy äänestämässä, ne on sitten vaan sitten niitä Putinin tukijoita. Et ei sitä edes voi niinku oikeasti
nämä vaalit on menossa niin, niin kuin hämäräksi, että ei edes niin kuin voi oikeasti tietää, että kuinka suuri se kusetuksen ja huijauksen määrä siellä ylipäätänsä on. Ja tämä oli vähän niin kuin ennalta arvattavissa, mutta mä jotenkin sitten just sen takia, että monet mun kaveritkin, jopa tällaiset entiset anarkistit tai ehkä jopa nykyiset anarkistit, ne oli sitten näillä äänestyspaikoilla, erityisesti niin kuin tuolla läntisessä Moskovassa tukemassa siellä riippumattomia ehdokkaita ja sitten yritti siellä vastustaa erilaisia huijauksia, niin sitten sen takia mä olin ehkä hieman kiinnostuneempi kuin tavallisesti näistä Venäjän vaaleista, mutta eipä sitä, niin kuin sitä huolimatta tullut lasta eikä paskaa, eikä myöskään sitten on ollut muutamia mielenosoituksia näiden niin kuin vaalivilppiä vastaan, mutta eipä niistäkään oikeastaan tullut mitään kiinnostavaa, koska se on niin kuin, oikeastaan niin kuin kommunistipuolueen strategia, että viimeiset 20 vuotta ne on kaikkia vaaleja protestoinut, järjestänyt muutamia mielenosoituksia, haastanut vaalituloksen oikeuteen, tietysti sitten niin kuin oikeudessa kaikki nämä kommunistit on hävinnyt nämä oikeusjutut vaalivilppiä vastaan ja sitten eipä sinne sitten mitään, että on mennyt taas seuraaviin vaaleihin ja kovasti sitten ollut paheksunut sitä, mutta se on tavallaan niin kuin niiden duuni, että ne on siellä systeemin sisällä ja sitten ikään kuin esittää vastustavansa sitä, vaikka ei niin kuin oikeasti vastusta ja tyytyy niin kuin siihen osaan, mikä heille on annettu. Ja oikeastaan niin kuin sitten mukaan sitten, kun jotkut riippumattomat ehdokkaat menee sitten kommunistipuolueensa tai Navalny niin kuin juttu kehottaa kommunistipuoluetta äänestämään, niin sitten se aloite sitten mukaan siirtyy sitten sinne kommunistipuolueelle ja myös merkkaa sitä, että myöskään niin kuin oikeastaan mistään katuprotesteista ei tule välttämättä yhtään mitään, koska ne katuprotesteissakin sitä aloite ei ole millään niin kuin riippumattomilla tyypillä, jotka sitten strategisista syistä äänestää kommunistipuolueelta, vaan se on sitten sillä kommunistipuolueella ja sitten tietysti niin kuin Venäjällä sanotaan slivat, eli ei ole oikein käynyt edes helposti suomeksi niin tällainen sana, että niin kuin, et järjestetään jotain, mutta niin kuin tarkoituksenmukaisesti tehdään se tai helvettiä. Mutta joo, eipä tässä tällä kertaa sen enempää, jos on jotain kysymyksiä. Kiitos kaikille, jotka jakso kuunnella. Kuunnella tätä tiistai-iltana mun yksin puhelua Venäjän vaaleista. Tavallaan vähän surullista ja masentavaa, toisaalta oli täysin odotettavissa. Ehkä enitähän tietysti harmittaa kavereiden puolesta, jotka siellä niinku pari päivää tappeli joidenkin vaalikomission puheenjohtajan kanssa ja yritti estää sitä vaalivilppiä lähinnä Pietarissa ja Moskovassa, mutta hei, nyt on sen verran vanhoja tyyppejä, että varmaan tietää itse mihin läksi ja tietää että mikä niinku on ne mahdollisuudet sille, että ehkä sitten niin kuin toivon mukaan sitten tulee joku uusi katuprotestiliike, joka tai joku muu protestiliike, joka sitten löytää jotain uusia strategioita, koska tämä niinku vaalitarkkailu ja riippumattomien ehdokkaiden tukeminen, niin tämä nyt ainakin soisi, että ehkä se oli niinku sitten tällä kertaa tässä. Tietysti jos tulee joku niinku massiivinen, että yhtäkkiä niinku 30-40-50% ihmisiä ja sitten menee äänestämään oppositiota, niin en tiedä, että pystyykö se niinku sitten senkin huijaamaan, jos sitten kaikki on samanaikaisesti kadulla ja kovasti protestoimassa. Mutta en oikein usko, että tällainen systeemi, jossa tämä niinku sitten riippuu kommunistipuolueesta, niin pystyisi toimimaan, että sitten oikeastaan, niin kuin, että oikeasti vaalit voisi jotain muuttaa, niin sitten siellä pitäisi olla myös niin kuin sellaisia ehdokkaita, joita tällä hetkellä niin kuin vaalilautakunnat ei edes päästä ehdokkaiksi. Mutta joo, ehkä riittää tällä kertaa. Toivottavasti tämä oli ymmärrettävä myös ihmisille, jotka ei jatkuvasti seuraa Venäjän politiikkaa. Ja jos on jotain kysyttävää, niin pistäkää kysymyksiä. Mutta mä ehkä katkaisen tämän äänityksen tässä. Mä oon lupannut kaikenlaista, oon lupannut aktivismista, oon lupannut niin kuin antifasismi-asioista jatkoa.
Mutta mulla on myös sitten paljon venäjänkielisiä juttuja, joista pitäisi tehdä videoita ja striimejä ja sitten myös muutama vanha luento, joka pitäisi sitten laittaa mun podcastiin esimerkiksi varmaankin niin kuin tällä viikolla tai lähiviikkoina laita julkaisen vanha anarkismi ultrakevyt historialuennon tallenteen sieltä vuodelta, muistanko 2015 vai 2016. Mutta ehkä sellaista somekanavilta ja YouTubesta ja podcastista sitten voi seurata, että mitä tulee.